Niin, Pamina normaali päivärutiinit, niin 6 me tullaan talliin ja annetaan ruuat ja sen jälkeen me näitä meidän nuoria hevosia, niin usein tässä heti aamusta ajetaan, että on vähän rauhallisempaa vielä tuolla radan puolella, että ei toki näitten on kaikkeen totuttava, mutta on se ihan turvallisuussyystäkin näin alkuvaiheessa, ettei siellä nyt ole ihan kauheita ruuhkaa sitten, kun tää on nyt toinen kerta tänään, kun näitä kärryjä sovitetaan tässä perään. Ei ole mitään rutiininomasta toimintaa vielä, niin luultavasti menee vähän paremmin näin, kun saadaan vähän rauhassa harjoitella näitä hommia. Sen jälkeen, kun se on työnsä tehnyt tässä, niin sen jälkeen se pääsee tarhaan ja saa olla siellä sitten ihan tonne myöhään iltapäivään asti, että kyllä se siellä ehtii monta tuntia päivässä olla. Ja sen jälkeen se tulee sisälle ja saa iltaruuat. Ja Villellä on vielä onneksi semmonen tapa, että se käy täällä illalla 9 hujakoilla antamassa lisää ruokaa ja katsomassa vielä, että kaikki on hyvin, niin samalla antanut sitten munkin hevosille ruuat ja se on kyllä ollut iso apu. Tällainen varsa syö kaikki nämä 1-vuotiaat meillä, niin nämä saa säilöheinää niin kuin meillä syö esikuivattua kaikki muutkin hevoset. Ja sitten tää syö kauraa ja Craftin semmoista valkuaispitoista Groove 125 rehua. Että ei mitään sen ihmeellisempää tietenkin. Siitä se, niin kuin se peruseväät koostuu. Lempinimeä tälle ei ole sen ihmeemmin vielä keksitty, että se kuka tälle jonkun hienon lempparin keksii, niin ei muuta kuin ehdotuksia otetaan vastaan. Pamina taipuu ihan hyvin ainakin mun suuhun, niin sillä on menty tähän asti. Mutta pitäähän rakkaalla lapsella olla monta nimeä. Kenkiä sillä ei vielä ole, mutta ihan ne on tässä lähitulevaisuudessa tarkoitus laittaa, että se on vähän semmoinen turvallisuuskysymyskin, että jos näistä kun ei ikinä tiedä mitä saattavat vaikka vähän riehuakin tässä alkuvaiheessa, niin ei sitten tuu niin pahoja naarmuja, jos sattuvat vähän tässä vaikka temppuilemaan tässä alkuvaiheessa opetusta, mutta kyllä sille ihan pian kohta kengät jalkaan laitetaan, ettei kaviot pääse liikaa kulumaan. Yleensä me on varsat opetettu, että ne on vähän miten kukakin haluaa, mutta meillä on ollut ihan, jos ei ole tarvetta muuhun, niin usein opetettu ihan avovehkeillä ilman mitään lappuja, että näkevät ympärillään ja saavat katsella maisemia, että ei se, jos vaan matka taittuu näinkin, niin sitten on kyllä opetettu ihan perus nivelkuolaan, kitarauta ja pumpulia on vähän korvissa, että kärryt vähän rämisee ekoja kertoja tuolla perässä, niin on sitten vähän rennompaa se meneminen, että eivät säiky ääniä niin paljon ja kielen mä oon pitänyt kyllä varsoilla aina heti kiinni, kun siihenkin on totuttava kumminkin. Niin mun mielestä parempi totuttaa se heti alussa sitten siihen, niin se ei ole sitten mikään uusi juttu myöhemmällä iällä. Ajokertoja näillä 1-vuotiailla tässä vaiheessa, kun nää nyt tän loppuvuoden menee, pikkuhiljaa lisätään hölkän määrää tuossa ja pyritään sitten tammikuulla alkaa pikkuhiljaa hiittiä ajamaan, niin semmonen 4-5 kertaa viikossa ne saisi tätä hölkkää mennä, että varsinkin tässä alkuvaiheessa, että kun ajetaan hyvin pieniä määriä vielä, niin mitä enemmän toistoja, niin sitä parempi, että tästä tulee tämmöistä rutiininomasta tästä ajohommasta, niin pyritään varsinkin tässä vaiheessa ajaa harva se päivä. Niin, potkuremmia me on varsoilla pidetty, että ihan varmuuden vuoksi sehän on kanssa jotkut ei halua sitä pitää ja suurin osa varmaankin pitää näin alkuvaiheessa, mutta mä oon pitänyt sen takia just kun on niin kokemattomia hevosia eikä tiedä miten ne asioihin reagoi, niin ihan turvallisuussyistä, mutta sen kyllä jätetään sitten kun huomaa, että varsa on tottunut hyvin ja ei ole mitään ongelmia, niin sen jälkeen se kyllä jätetään pois varustuksesta.
Hyvin varsa on sopeutunut uuteen talliin, et ei ole kyllä minkäännäköistä ongelmaa ollut, että on heti huutokaupan jälkeen illalla tuotiin se tänne ja oli heti alusta asti syönyt hyvin, että ei ole mitään ongelmaa ollut. Ja ihan kaikki menee kyllä mitä ruokaa annetaan, että on hyvällä ruokahalulla varustettu ja muutenkin ottanut ihan rennosti, että kaikki on mennyt hyvin.